Joo, hakuulla ensimmäinen kaataa, mutta se ei ole vielä kerinyt jäniksi per kaajolla. Että tästähän se on mennyt tuolla. Se jossain veljenpoika on ampunut sen, että välissä haukahtikin. Se on tärkeää nuorelle koiralle se ensimmäinen, minkä se löytää, että se myös tulee kaajolla. Sittenhän se on pökkinen. Näkyy tuossa jäljet. Taas ollaan vissiin jäljellä. Kuuluuko ääntä? Aika pienellä alueella tuo pyöri tuo jänis. No on se tästä mennä näkyy. Kyllä se haistat sen, mutta kun et luota nokkaan, se teet parempaa hajua. Siinähän se on jänispökki. Ja kun alkaa häntä tulla. Ei tästä kyllä verta ole tullut. Missä kissa? Aku, missä kissa? Älä höpö. No hyvä poika. Iso kokoinen jänis. No hyvä poika, se on ensimmäinen jänis. Suolistetaanpa se. Tästähän jänis tuli tuosta mä selän takana joku 100 metriä siihen. Se pysähtyi sitten loppujen lopuksi. Veljen poika ampui 3 kertaa ja tästäkin se kato tuli tälle tielle. Niin täältä näin. Aika lähelle päästi tuossakin kun oltiin, niin me ei pääsi näkemään se, mutta me ei päässyt ampumaan. Ja kamera taas ei oikein pelaan. En saanut kuvattua